Kato, Pekka, moi. No moro. Terve. Onpa hauska nähdä. Sä vaan aina jaksat hymyillä noin hienosti, että se on upeeta. Sulla näkyy olevan niinku unet mukana, niin mennäs kattoo, että miten ne oikein kerrotaan. On. Hyvä. Mennäs tonne pöydän viereen. No niin, katsotaas miltä täältä niinku näyttää. Oho, tässä osuikin tämmönen aika hyvä yö tähän alkuun. 85% ja uniaikaakin on tämmönen vähän reilu 8 tuntia. Uni on aika tehokasta. Syke on hyvin maltillinen. Tää on ihan urheilijan syke, että hengityskin on vain 13, että hengitysharjoituksia on tehty, että tähän on loistavat lukemat. Sitten jos katsotaan tätä unen syvyyttä, eli tämä sininenhän on sellainen, että mitä korkeampi tämä sininen on, niin sitä syvempää ja parempaa fyysinen palautuminen on. Sitten me tarvitaan tämmöisiä notkoja, tällöin nähdään unia. Ja sitten aamulla niin uni on jo hyvin kevyttä, että sä oot jo vähän niin valmistautunut aamuun sitten sä ootkin jo noussut ylös. No sitten tässä on vähän niin kuin huonompia, että pinnoja on tullut vain 52 ja sängyssäoloaika on ollut vähän pieni, unen tehokkuus on ollut kuitenkin hyvä. Ja täällä sitten näkyykin, että itse asiassa kyllä täällä on menty ajoissa nukkumaan, mutta sitten täällä on niin kuin keskellä yötä ollut tuommoinen valveillaolojakso. Mun täytyy sanoa, että mä en ihan luota noihin tuloksiin, koska mä nukuin varmaan omasta mielestäni ainakin kerran ihan täydelliset yöunet. Ja toi laite näki, että mä olisin nukkunut joku 4 tuntia pelkästään. Yeah. Mä en tiedä, että onko se siitä kiinni, että mun tyttöystävä on nukkunut samassa sängyssä ja mä oon kahmassut sen sit syliisiin. Mut ei siitä voi syyttää mua, kun mulla on niin ihana tyttöystävä, että pakko se on kahmasta syliin, kun tilaisuus sattuu. Aika hyvä. Sovitaan niin. Tässähän niinku tavallaan silloinhan tää niinku tunnistaa kahdet liikkeet. Niin sehän tunnistaa teidät molemmat yhtäläisesti. Hyvähän täällä on, jos ajatellaan niin kuin tämän unen syvyyden ja sykkeen välistä niin kuin yhteyttä, että tämä sykevälivaihtelu on kova, joka tarkoittaa, että sä oot fyysisesti aika hyvässä kunnossa. No sitten tässä on seuraava yö, on 62 pistettä, jos katsotaan täältä, niin sulla on aika säännöllinen, että sä meet niinku 10:ltä niinku sänkyyn. Että se on kyllä tosi hyvä. Täällä nimittäin, kun katsotaan näitä aamuja, niin kyllä täällä on niinku selkeästi on uni hyvin kevyttä jo niinku täällä aamusella, riippumatta siitä, mikä päivä on niinku kyseessä. Et kyllä sulla on aika hyvin rytmit tullut täällä. Et sulla on tuossa niinku vähän vaille 7 tavallaan se, niinku, jolloin sä oot jo käytännössä hereillä hyvin. Ja voi sanoa näin kyllä, että ihan äkkiä en muista toista, kuka eläisi näin kurinalaista nukkumaan menoaikaa. Tämä 10 toistuu täällä niin kuin koko ajan. Että ilmeisesti sänkyyn on, niin kuin, omaan sänkyyn on kiva mennä. Mä veikkaan, että se enemmänkin juontaa juurensa siitä, että sit kun koko päivän puskee tuolla treeniin, niin 10:ltä vaan yksinkertaisesti loppuu. Virta. Joo, se on ihan hyvä. Tässä kyllä heti huomaa, kun nukkumaan menoaika on jostain syystä myöhästynyt, niin uni on ollut selkeästi heikompaa. Joo. Et kyllä se niin kun sun vartalo tykkää siitä 10:stä vähän vaille 7 rytmistä aika hyvin. Että se tukee hyvin. Katsotaan tuolla Uniklan mittarilla, että miltä sun vartalo näyttää nyt ja kuinka hyvin se tavallaan lihasmassa on saatu palautumaan. Niin se näkyy tuossa aika hyvin. Mennään tänne katsomaan, miltä täällä näyttää. Käy vaikka selälleen siihen, niin otetaan täältä uusi kuva. No niin. On täällä aika hyvin niinku... Kumpi puoli sulla oli heikko? Vai vasen? Vasen. Ei kauheasti kyllä näy. Kyllä sä oot sitä treenannut aika tavalla. Noin, jota vielä toinen kylki.
Taitaa olla niin, että sä tykkäät nukkua tällä oikealla kyljellä enemmän kuin tuolla vasemmalla kyljellä. Mä nukun vähän mitä sattuu. Joo. Ja hyvä onkin tietysti vaihtaa nukkuma-asentoa. Silloin säilyy muoto hyvänä. Nouses ylös, niin mä vähän kerron, että mitä täältä oikein näkyy. Onks pakko? Tuli uni vaan heti. Eli me ollaan otettu susta tämmönen kolmiulotteinen kuva. Kyllä tässä niin näkyy, että treeni on tehty. Ja se on tosi hieno homma. Mistä sä näet, että mä oon jotenkin mukaan hyvässä kunnossa? No se näkee siitä, että kun otetaan tästä niin kuin verrataan oikeata puolta ja vasenta puolta, niin nämä on suurin piirtein niin kuin saman muotoisia nämä puoliskot. Et pikkasen tämä vasen olkapää on koholla, mutta tavallaan jos ajatellaan niin kuin lihasmassan kokoa, niin tämä kertoo, että kuinka tämä on tasapuolinen. Ja silloin on yleensä treeni onnistunut aika hyvin. Taaemman puolen jalkojen lihakset sekä takapohje, takareisi, lonkan koukista, että ne on niin kuin sellainen niin kuin lihasryhmittymä. Niin ne on vähän tiukempia verrattuna vastapuolen lihaksi. Et siihen kannattaa niinku kiinnittää huomiota. Mahdollisimman monessa asennossa nukkuminen on kyllä sit niinku hyvä. Ja sitten tietysti se, että myöskin aivot saisi hyvin palautua. Niin kuin sä oot jo itsekin huomannut, että on väsy tulee silloin 10 aikaan, niin se on kyllä hyvä pitää se rytmi. Et yleensä niinku uniongelmat on paljon suurempia sellaisilla ihmisillä, joilla sitä rytmiä ei ole. Joo. No miltä susta on nyt tuntunut, kun nyt me ollaan seurattu viikko sun unia? Ja... No, musta tuntuu siltä, että mä haluun päiväunille. No hyvä. Nyt on sitten katsottu, että jätkä on niinku treenissä hyvä ja ihaltavaa on toi sun kurinalainen elämä, että tavallaan sä meet nukkumaan ajoissa ja heräät ajoissa. Sen kun sä pidät mielessä, niin kyllä on vähän helpommat päivät tulossa. Et se on ihaltava, hieno suoritus. Ja sitten toinen, mikä on aivan loistavaa, toi sun niinku melkein jatkuva hymyily ja positiivinen asenne, niin siinä on kyllä kaikilla meillä opeteltava. Ei muuta kuin kiitos sulle ja päiväunille.